Tervetuloa. Tulkaa peremmälle. Tässä on meillä ensin tämmöinen kassahuone, joka on vähän vielä työn alla, koska virallisesti museohan on kiinni. Mutta siitä huolimatta tervetuloa tähän vaatimattomaan paikkaan. Kohta nähdään myöskin Iivo, joka on meidän papukaija. Haetaan se vähän myöhemmin. Ja täällä meillä on odotussali. No, ihan turvallinen, ei ole hammaslääkäri lähelläkään, niin tästä sitten lähdetään ihan kohta liikkeelle. No niin, sitten jos te olette valmiita, niin tämä juna lähtee. Me menemme museoon. Tämä juna on nykyaikaista humpuukkia, se saa jäädä ulkopuolelle. Se on liian uusi tähän. Noin. Tämä sali on museon ensimmäinen sali. Saleja tässä museossa on 7 ja jokainen sali täällä on sisustettu joko eri aikaan tai eri tyyliin. Tarkoittaa sitä, että tässä me olemme nyt 1800-luvulla. Ja näitä laitteita, mitä tässä museossa on, niitä on keräilty tähän mennessä 48 vuotta. Vanhemmat aloitti Saksassa tämän keräilyn. Kaikki lähti liikkeelle pienestä gramofonista, minkä mun äiti ja mun täti oli ostanut mun isälle. Ja hän innostui siitä tekniikasta ja molemmat innostuivat siitä maailmasta, mihin siihen ympärille kuului. Ja sieltä sitten pikkuhiljaa tämä keräily alkoi. 4.8.1991. Tämä oli minun ystävä, Walter Alsberg. Ja oli ensimmäinen eurooppalainen tarkoitus. Tässä on hänen museetti. Se on hänen eurooppalainen. Hän oli viisas ihminen. Hän sanoi, teollisuusmaa ei ole enää maatalousmaa. Se oli mun isäni tyyli sitten tehdä opastuksia. Räväkkä, hauskaa. Löytyi tämmönen DVD tosiaankin vuodelta 1991. Kiva on katsella tietysti hänenkin työtään, mutta on mahtavaa nähdä, miten tavallaan tyhjä museo on ollut siihen aikaan, miten vähän soittimia vielä 90-luvun alussa. Että näitä laitteita on sitten tullut aika paljon lisää, kun tämä keräilykeini niin tarttui minuun ja näitä laitteita on sitten hankittu ympäri maailmaa lisää. Suomestakin on löytynyt nyt aika mukavasti soittimia, mikä on kiva, että Suomesta soittimissa on Suomi-historia. Se on kiva esitellä ihmiselle, että kertoo, että on kuullut Helsingin päärautatieasemalla soitin tai jossain baarissa joku soitin, niin se on aina mahtavaa kertoa ihmiselle sitten tätä Suomi-historiaa. Näitä suomalaisia laitteita tuolloin ei vielä paljon ollut, että niitä on tullut sitten myöhemmin sitten löytynyt. Ja ihmiset löytänyt tätä museota kanssa siinä, että ihmiset soittaa ja kysyy ja haluaa tietoa. Joskus tarjotaan myöskin soitinta tänne museolle. Enemmän ehkä tietoa, mistä laitteista on kyse. Se onkin nostalgia pläjäys tässä hauska katsella. On soittimia, jotka ei ole enää olemassa, karuselli, niin se on tällä hetkellä varastossa, että sen aika oli oikeastaan mennä siinä, että se huijattiin, että se toimi tämmöisellä ääniohjauksella, mitä siihen ei vielä keksitty. Meillä oli pieni nappi jalalla, millä me käynnistettiin ja sammutettiin. Kun sitten tämä ääniohjaus tuli, niin tavallaan se vitsi meni tästä pois, niin karuselli siirtyi sitten kanssa varastoon. Joo. Niinkin pitkältä 1981 muutettiin Suomeen Tuusniemen Hiidenlahden kyläkoulu, missä museon toiminta alkoi. Ja vuonna 1988 sitten museo muutti tänne Varkauteen. Soittimia oli silloin, kun muutettiin ehkä noin 250. Nyt soittimia on yli 400. Niitä on jo niin paljon, että voisi perustaa toisenkin museon tänne Suomeen.
ahdasta on jo vähän. Lähdetään liikkeelle tästä. Tämä on 140 vuotta vanha pieni pöytäposetiivi. Nimi tulee ihan yksinkertaisesti siitä, että huomaatte, että tässä on pöytä, sen päällä on posetiivi, niin yhdessä tämä tekee pöytäposetiivi. Täällä oppii jotain. Okei. Tämä laite oli aikoinaan jo massatavaraa, satoja tuhansia valmistettiin. Ja tähän valmistukseen käytettiinkin vain vähän puuta, vähän metallia, pahvi, levy. Kokonaisuutena yksinkertainen, mutta ennen kaikkea tämä oli halpa. Se oli niin halpa, että jokainen pystyi ostamaan tällainen kotiinsa. Ja muuta musiikkia ei välttämättä ollut, jos itse ei osannut soittaa tai laulaa. Ja levyjä valmistettiin miljoonia. Tämä levy on 5 vuotta vanha, tämä on kopio alkuperäisestä. Tämä ei ole piraattikopio, se on ihan luvalla tehty. Minä kysyin itseltäni ennen kuin minä sen tein. Arvoisa yleisö, ostakaa jäätelö, ostakaa pikkuun jäätelötikku. Käyttäkää pataa, ostakaa jäätä. La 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 la. Nyt. Ja näitä pöytäpositiivia tehtiin eri maissa samanaikaisesti toisistaan tietämättä. Ja tämä toimi siis periaatteessa ihan yksinkertaisesti. Täällä on pienet piikit. Yksi piikki, aina yksi sävel, yksi nuotti. Tämä salpa painaa pahvilevyn alas, samalla se painaa näitä piikkejä alas, jolloin venttiilit menevät kiinni. Sitten kun levyssä on reikä, piikki pääsee nousemaan ylös, venttiili aukeaa, ilma pääsee harmonikkakielle läpi ja haluttu sävel soi. Ja yksinkertaisesti piti vaan keksiä. Joo, tähän omalle paikalle. Siihen niin. Hep hep. Hän on meidän harmajako papukaija Iivo. Iivo on ehkä nyt noin 20-vuotias. Oikeastaan minä en tiedä, miten vanha Iivo on. Se on vähän, ollaan 10 vuotta sanottu, että se on 15 vuotta. Ehkä minä korotan sen nyt 5 vuodella. Se voi olla, että hän on nyt ehkä 20-vuotias. Osaa puhua ja matkia silloin, kun haluaa. Joo, tämä on museon verstas. Yksi niistä, niitä on 2 tässä. Ja täällä talven aikana sitten kunnostetaan laitteita museoon. Eli jos museolle kesällä joku laite meni rikki, niin pystyy kesällä antamaan ensiapua ja sitten näin talven aikana, kun museo on kiinni, niin jokaista laitetta käydään sitten tarkemmin läpi, korjataan vähän paremmin. Ja sen lisäksi sitten on omia ja myös asiakkaiden tuomia soittimia, jukebokseja. Tämä on niin sanottu köyhän miehen jukebox, mikä tarkoittaa sitä, että se toimii kolikolla, mutta levyjä ei voinut valita. Eli se soitti järjestään aina seuraavan levyn. Niitä oli 10 levyä tuossa pakassa, se tiputti aina seuraavan levyn. Ja koska niitä levyjä ei pystytty valitsemaan, niin siitä tulee nimi köyhän miehen jukeboksi. Ne oli Suomessa aika yleisiä. Molemmat Rove Ami jukebokseja. Tuleeko nyt sitten semmoinen efekti, kun laittaa päälle, että ne ei on nyt testausvaiheessa tällä hetkellä, mikä tarkoittaa sitä, että pitäisi toimia, mutta aina ei ole ihan varma, niin sen takia ne on vielä vähän tällaisessa niin sanotulla tekniikassa. Ihan hyvä biisi. Nyt se otti sen pois. Vähän on vielä tekemistä tässä.
Yleensä jukeboksit lakkavat toimimasta, kun niitä ei käytetä. Mitä enemmän käytetään, sitä paremmassa kunnossa ne pysyy. Kaikki kontaktit, mikä täällä näkyy, nämä pitää käydä läpi, puhistaa, hioa. Toivon, että se riittää huoltoon. Kuulosti ihan ranskalaiselta. Heillä on oma sävynsä. Ja massatavaraa. Sitten valmistettiin myöskin soittimia laitteita, jotka olivat sarjatuotanto, mutta ei massatavara. Ja siinä on ero. Muun muassa hinta. Ne oli halpoja, mutta sitten valmistettiin soittimia, jotka olivat vähän arvokkaampia. Hyvä esimerkki tämä laite. Ja seuraava laite, nimi on etukone. Tarkoittaa sitä, tämä soitin tässä, se pystyttiin sijoittamaan minkä tahansa pianon tai flyykelin eteen. Jos te haluatte katsoa tänne, te näette sormet koskettimien päällä. Tämä laite tässä on tyrkätty ihan normaali Bechsteinin flyykelin eteen. Ja molemmat soittimet tässä reilusti yli 100 vuotta vanhoja, mutta he ovat vasta 5 vuotta tässä yhdessä, eli meillä on täällä nuori pari. Ja se on kiva ja ei ole riitasointia. Koko nauhan kun soittaa läpi, ei tarvitse lähteä enää kuntosalille. Tällaisia nauhoja, mitä tämä kone tässä käyttää, niitä pystyttiin hyvin helposti tähän vaihtamaan. Ja tällaisia nauhoja sai aikoinaan myös kirjastosta lainaan. Sitten mentiin kirjastoon, musiikkiosastolle, haettiin musiikkia kotiin viikoksi tässä muodossa. Aina viimeisemmät hitit. Ja tämä siis ennen Spotify. Niin. Sen lisäksi, että talven aikana kunnostetaan laitteita, entisöidään, korjataan itselle meidän asiakkaille. Sitten on myös vielä varasto, missä on laitteet, jotka vaativat vielä kunnostuksen, mitkä tulisivat tulevaisuuteen ja sitten tänne museoon. Niitä on täällä jonkun verran. Pöytäpositiiveja, niin sanottuja etukoneita, jotka vaati vielä täysentisöinnin. Jukebokseja, jotka on niin sanottu savikiekko-jukebokseja. Niitä on tässä 6-7 kappaletta. Pieniä katupositiiveja, harmonia, gramofonin. Nämä on kaikki tällaisia laitteita, mitkä vaativat vielä läpikäynnin, entisöinnin. Ja niiden lopullinen sijoituspaikka on sitten joskus museossa. Toivotan niin, jos aika riittää. 140 vuotta sitten tapahtui myös maailman ihme. 1887 ollaan tarkkoja. Oli saksalais-amerikkalainen mies nimeltään Emil Berlin. Hän keksi tämä laite. Laite on ensimmäinen levysoitin, ensimmäinen gramofoni. Sama asia. Tämä taas oli ennen MP3-soitinta. Edeltävä malli. Tämä nimi on MP0 ja tästähän se sitten lähti. Ja me kuulemme nyt yli 100 vuotta vanhan äänen. Eli tämä levy on tehty yli 100 vuotta sitten. Ihan parasta hifiä ollut, ei. Mutta täytyy muistaa, että tästä lähti paljon ideoita ja asioita sitten liikkeeltä. Äänilevyteollisuus, äänentoistojärjestelmä ja paljon muutakin. Ehkä voidaan väittää, ilman tätä keksintöä kännykät ei soisi. Ainakin se on varma, ilman tätä keksintöä japanilaiset eivät olisivat voinut tehdä tämän 100 vuotta myöhemmin.
Volkswagen Kleinbus soittaa humppaveikot. On keikkapussi. Rundilla. Välissä on 100 vuotta kehitystä. Huikea. No sillä jos ajattelee, vanhemmat aloitti näiden laitteiden keräilyyn. Mä oon kasvanut näiden laitteiden kanssa ihan pienestä pojasta lähtien ja mä innostuin näistä mekaniikasta ja näistä toiminnoista. Ja tässä on muodostunut mullekin harrastus, mistä mä tykkään. Ja tämä keräilykin, se on tarttunut minuun, että on sairaus, keräily on sairaus. Ei osaa lopettaa vaikka haluaisi, että se on tarttunut, se on nyt omassa DNAssa kiinni. Jokainen laite on henkilökohtainen laite, että niistä tykkää, välillä vihaa, jos ne ei toimi. Mikä hienointa tässä on myös se, että kun verstaassa vanhaa laitetta laitetaan kuntoon ja tulee se ensimmäinen ääni, se laite rupeaa elämään uudestaan, vaikka se seisoo kymmeniä vuosia tai useita kymmeniä vuosia, niin sitten kun saa sen taas soimaan, niin se on semmoinen juhlahetki. Ja kaiken lisäksi sitten kesäisin tykkään myöskin esiintyä ihmisille, näyttää näitä laitteita ja mä toivoisin, mun toive on, että ihmiset kun tulee tähän, niin sais vähän yli tunnin unohtaa, mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Vietä vähän aikaa hauskaa tässä museossa ja ajatella ihan muita asioita. Siirrytään aina salista toiseen, mennään vuosista toiseen. Tämä sali esittää vuodesta 1900 vuoteen 1919. Sitten siirrytään 30-luvulle, joka oli jo gramofonien kulta-aika. Ihan valtavasti erimallisia merkkisiä gramofonia tehtiin eri maissa. Melkein voisin sanoa, että joka maassa tehtiin gramofonia, myös Suomessa. Suomessa muun muassa Fazer teki gramofoneja. Mikä on ihan luonnollista, me teemme suklaata, me teemme gramofoneja. Koska me voimme. Ja. Oli torvigramofonia, oli matkagramofonia, lapsille oli omat, tässä on lastenmallit. Se on taskugramofonia, taskumalleja. Taskut olivat vähän isompia silloin. Yksitorvinen gramofoni on mono, sitten on kaksitorvinen eli stereo tai jotain sinne päin. Hyvin yksinkertainen. Tässä on tavallinen levy, 2 äänirasia, neulaa, jotka antavat saman äänen. Mutta neulien välinen aikaero on puoli levy tai puoli kierros. Syntyi kaiku ja sitä kaikua kutsuttiin muun muassa stereoksi. Sanotaan näin, onneksi kehitys meni eteenpäin. No. Sitten tästä pitää laittaa valot vielä päällä. Siirrytään 70-luvulle. Tämä seuraava laite, hetki laittaa. Belgialainen tanssiorkestrioni. Tämä laite on melko tuore tapaus, se on 70-luvulta, 1975, jos ollaan ihan tarkkoja, mikä vähän näkyykin. Tämä on 70-luvun tyyli, 70-luvun värit. Ja tämä on myös aitoa muovipuuta, se on sellainen harvinainen lajike, ei kasva joka paikassa. Ja 40 vuotta sitten tämä laite soitti Belgiassa tanssiravintolassa. Tämä laite, mikä on tässä kuvassa, soittaa tänäkin päivänä Belgiassa tanssiravintolassa. Ja vieläkin ihmiset tulevat ja tanssivat tämän laitteen tahdissa. Suomalaisilla ja belgialaisilla on siis jotain yhteistä. Lavatanssit. Jee! Ja miksi ei? He tulevat kohta, heillä on pieni kahvi.
2 tuntia musiikkia. 2 tuntia. Pyöri ympäri. Ja mä voin laittaa non-stopin, soittaa kuukausia. No, laittaa non-stopin päälle ja lähtee kesälomalle. No niin. Sitten me ollaan yläkerrassa. Ja. Tässä meillä on seuraavaksi 2 oikein värikästä soitinta. Amadeus, katupositiivi. Amadeus on 38 vuotta vanha. Vasta 38-vuotias. Ja Amadeuksen isä oli hollantilainen palopäällikkö. Hän rakensi Amadeusta vapaa-aikanaan. Oli hänen harrastuksensa. Hän rakensi tällaisia soittimia. Ja tätä laitetta, kun katselee, täytyy sanoa, että hänellä oli paljon vapaa-aikaa. Hollannissa ei ole paljon tulipaloja, tässä on todiste. Teki kaiken itse. Puusta, ei ole muovia. Ja tällaisia laitteita vieläkin rakennetaan koko ajan juuri tällä hetkelläkin. Ja Hollannin lisäksi näitä vähän se rakennetaan Saksassa, pikkusen Ranskassa, mutta eniten Hollannissa, koska Hollannissa tämä on kansanperinne. Sikäläinen kansanperinne, joka on hyvin vahva ja hyvin voiva. Ja jos minulta kysymys hyvin kaunis. Nämä soittavat kadulla, ovat peräkärryjen päällä, soittelu yleensä kansallisasu. Sitten heillä on tällainen kolehtikippu, millä he palkkansa ansaitsevat. Ja näitä katupositiiveja tehdään eri kokoisena. No, itsellesi. Amadeus on keskikoko. Tästä tehdään paljon isompia vielä. Sitten meillä on haasia, mikä tarkoittaa pupu tai jänis. On sitten pienemmästä päästä. Mutta kun näitä laitteita vieläkin tehdään, niin musiikkiakin tehdään näihin koko ajan. Ja nyt saa jo vähän uudempaa musiikkia, että kaikki ei ole 100-150 vuotta vanha tai klassista, vaan saa vähän tuorempaa melodiaa. Ja ehkä tämä seuraava on tuttu. Se oli Abba ja jälkimmäinen biisi Dancing Queen, ruotsalainen kansanlaulu. Ja sitten on Amadeus. Ja Amadeus on nyt vähän kovempi ääni, ei saa säikähtää. Vielä kovempi. Noin. Joko se teki asiansa mun selällä. 30-luvun baari. Tässä on juuri nyt huolto menossa, eli vielä on ainakin tämä kuukausaika tehdä tähän näitä soittimien huoltot. Eli tuossa on nyt erinäisiä pianoita, ja viritys. Muuten vähän rasvaus, perushuolto, että ne kestä taas sitten ensi kesän soittaa. Henkilökohtainen neuvonantaja on myös paikalla. Tässä nyt sitten ollaan vietän aina päivällä pieni palaveri päivän suunnitelmista. Niin kuin sanoin, talvisi menee näitä laitteita huoltoon. Tulevia museon strategioita mietitään. Vähän pidetään lomakin, joskus nautitaan pieni aperitiivikin. Joo, taidetta täällä myös on. Isäni tekemä taidetta, hän oli myös hyvin suuri taiteilija. Kuvat on isoja. Meidän bändi on rakennettu täällä. Ovat soittaneet täällä jo yli 30 vuotta.
heinää päälle päin. On rakennettu ylimääräisistä osista, mitä on varastossa aikoinaan löytynyt ja sitten he ovat täällä olleet ahkerasti jo soittamassa. Vaati vähän huoltoa vielä. Hänellä näköjään tuossa on sormi murtunut, että pitää vähän tämmöistä laastaria antaa hänelle sitten siihen. Joo, minä tiedän. Ja on tässä tietysti laitteita, joita tässä ei ole esitelty vielä. Isompia ja pienempiä, mutta niitä saa tulla sitten paikan päällä katsomaan. Tervetuloa. Joo. Niin kuin sanoin, museo on vielä tässä vaiheessa kiinni. Ennakkovarauksella mennä, jos haluaa tutustua, niin pitää soittaa etukäteen. Mutta taas huhtikuussa, niin huhti-toukokuu tiistaista sunnuntaihin. Joka päivä opastukset kello 12, kello 14 ja kello 16. Silloin on kierroksia, jos ihmisiä tulee. Et siihen asti nyt katsotaan vielä tätä talvista maisemaa ja odotetaan ihmisiä. Ja sinä muistat, niin. Joo, hyvät. Arvoisa yleisö, ostakaa jäätelö, ostakaa pikku jäätelötikku. Käyttää